Sammon Q4 tulos oli kaiken kaikkiaan erinomainen. IF teki todella hyvän vakuutusteknisen tuloksen. Ja se, mikä se suurin ero ennusteisi oli oikeastaan se, että konsernin omat sijoitustuotot oli ihan älyttömän hyvällä tasolla. Heijastuu tämä erittäin myönteinen markkinatilanne ja Trump-ralli myös Sammon tuloksessa. Tämän myötä kassavirta oli hyvä ja yhtiö korottaa osinkoa pikkusen markkinaodotuksia enemmän. Osinko on 2,3, kun markkinat odotti 2,25. Osinko on Sammossa ihan poikkeuksen tärkeä asia, koska se koko keissi oikeastaan nojaa siihen osinkoon ja osinkon kasvuun. Jos katsotaan näkyviä tälle vuodelle tai niin vähän pidemmällekin, niin Sammon näkymät on vähän kaksijakoiset. Toisaalta nämä kaikki tulosyksiköt on ihan älyttömän hyvässä tuloskunnossa ja pystyvät se tulostaso on kaikin puolin erinomainen. Miinuspuolena on se, että toi tulokselle ei oikein kasvuedellytyksiä. Itse asiassa siinä on pieniä paineita alaspäin, johtuen siitä, että sijoitusympäristö on älyttömän vaikea. Korkotuotoista niitä ei oikeastaan ole. Niitä on älyttömän vaikea saada vakuutusbisneksessä, ne on totta kai tärkeä osa sitä. Ja muutenkin sijoitusmarkkinan tuotot osakkeissa meinaa olla jo kiven alla, kun härkämarkkina on jo näin pitkällä. Niin oli noltavalla sijoitustuotot tulee alas, mitä ei vakuutusteknisesti enää täysin pystytä kompensoimaan, koska se vakuutustekninen tulos on jo niin älyttömän hyvällä tasolla. Samaan aikaan Nordeassa on meneillään tämä iso uudelleenjärjestelyohjelma, iso transformaatio tähän IT-järjestelmiin liittyen. Sen takia Nordean tulos ei myöskään lähivuosina kasva. Itse asiassa tänä vuonna Nordean tulos itse asiassa pikkusen konsensuksen mukaan laskee. Niin oli Sammon tulosnäkymä on siinä mielessä vakaa ja on vaikea nähdä skenaarioita, missä Sammon tulos lähivuosina kasvaisi. Mutta se, mikä kasvaa, on edelleen osinko. Yhtiö pystyy pitämään osinkon kasvu-uralla lähivuodet. Konsernijohtaja Stadighan on vannonut, että hän pitää osinkon kasvu-uralla niin kauan kuin hän on yhtiön puikoissa, ja mä uskon, että yhtiöllä on hyvät mahdollisuudet siihen. Ensinnäkin Nordean osinko kasvaa lähivuosina, ei paljon, mutta vähän, ja Sampo suurempana omistajana, jotka hyötyy tästä. Toinen on Top Danmarkin. Se alkaa jakamaan osinkoa nyt ensi keväästä alkaen, tästä keväästä alkaen, mikä tukee pikkusen Sammon osinkoa. Ja sitten kolmantena tekijänä se, että Sammon tase on ylikapitalisoitunut edelleen selvästi, mikä on totta kai se tahtotila, mitä Sampo haluukin ylläpitää, mutta Sampo pystyy käytännössä oman taseensa avulla myös tarvittaessa pikkusen paikkaamaan sitä osinkoa ja pitämään sitä osinkoa kasvussa, jotta tämä Stadighin lupaus pystytään täyttämään. Mutta se on selvää, että se osinkon kasvu on aika varovaista lähivuosina ja se isompi hyppy osinkoon vaadittaisiin yritysjärjestelyjen tai markkinatilanteen muutoksen kautta. Ennen kaikkea korkojen nousu olisi tärkeää Sammolle. Mä en usko, että korot nousee lähivuosina, vaikea nähdä, ottaa huomioon Euroopan tilanteen, ja sen takia se katse kääntyy ennen kaikkea tämän yritysjärjestelypuolelle. Siellä viime syksynä, kun oli tämä Nordea ABN AMRO fuusiokeskustelu nousi pintaan, se on ihan mun mielestä mielenkiintoinen avaus siinä mielessä, että se osoittaa sen, että Sammon johto etsii aktiivisesti vaihtoehtoja tehdä esimerkiksi Nordean suhteen järjestelyjä. Top Danmarkin osto on jossain vaiheessa pöydällä. Se on ihan selvää, että Top Danmark tulee olemaan 100% Sammon omistama jossain vaiheessa. Kyse on vain hinnasta ja strategiasta oikeasti, tästä niin kuin ostostrategiasta ennen kaikkea. Nämä tulee vaikuttamaan totta kai. Ja sitten kolmantena on se NS-kanihatusta, eli yhtiö. Hän on pari kertaa aikaisemminkin tehnyt sen ison hyppäyksen omistaja-arvoon just yritysjärjestelyjen kautta. Ja mä uskon, että tässä tullaan keskipitkällä aikavälillä varmasti näkemään vielä seuraava kierros näitä järjestelyjä, koska se on se, millä Sampo tosiaan on itsensä rakentanut tähän päivään asti. Eli yhteenvetona tavallaan osinko kasvaa lähivuosina, ei hirveän kovaa, mutta pysyy varmasti kasvussa. Se osinko on äärimmäisen turvallinen. Yield on noin 5%, mikä on varsin hyvä taso, kun ottaa huomioon tosiaan se, että se on äärimmäisen vakaa ja turvallinen. Tähän päälle sijoittajat saa yritysjärjestelyoption. Osake ei ole edullinen, se on hinnoitellaan yli osien summalla, mutta sitä voidaan nykyympäristössä pitää perusteltuna. Ja tosiaan tämä kasvava osinko ja korkea osinko yieldi, niin on edelleen, pitää sen tuotto-odotuksen edelleen ihan kohtuullisella tasolla.